Bueno, agradeceros por todos los mensajes que habéis compartido, Eli suurkiitos kaikista viesteistä, joita lähetitte. especialmente porque a veces no es fácil hablar de cosas íntimas, donde ha habido un dolor, donde ha habido cuestiones que han sido difíciles de manejar. Erityisesti sen takia, koska ei ole helppoa puhua asioista, jotka on ollut vaikeita tai kivuliaita Mm, ja difíciles de manejar, De manejar, niin, sí. ja joita on ollut vaikea ollut käsitellä. Y bueno, una cosa que por un lado me entusiasma y por otro lado me sorprende Yksi asia, mikä mua toisaalta innostaa ja toisaalta yllättää, y no deja de sorprenderme, es la capacidad que tenemos de ir hacia adelante on se kyky, mikä meillä on jatkaa eteenpäin. y también de que no somos tan distintos unos de otros. Ja että me ei olla niin erilaisia Em, suhteessa toisiimme. He rescatado un poco como cuestiones como en los mensajes, ¿no? Como la desconfianza en la niñez, Ja me poimittiin tiettyjä asioita näistä sähköposteista ja tiettyjä toistuvia teemoja, la- joita oli esimerkiksi luottamuksen puute lapsuudessa, las adicciones erilaiset riippuvuudet, del padre o de la madre, äidin tai isän riippuvuudet, el hecho de la supervivencia, como uno a veces como niño se coloca en un lugar de supervivencia. tai kun lapsena me joudutaan asettumaan sellaisen selviytyjän rooliin, ¿Qué pasa cuando también los padres mueren y no están presentes? ¿Qué hace uno cuando todavía hay un montón de cosas ahí en movimiento? tai mitä tapahtuu, kun vanhemmat kuolee ja edelleen asioita on selvittämättä ja monet asiat edelleen tarvitsisi prosessia. Los abusos, las violaciones, Erilaiset enfermedades, hyväksikäytöt tai sairaudet. bueno, y muchas otras cosas, ¿no? Que de algún modo como vemos y vemos en este trabajo, están muy en conexión con vivencias que hemos tenido desde nuestra infancia en relación con nuestros padres. Eli, ja näitä oli paljon lisää. Mutta kuinka hirveän monet näistä teemoista liittyy nimenomaan niihin kokemuksiin, joita meillä on ollut suhteessa meidän vanhempiin lapsuudessa. Y fijaos que seguramente aquí todos los que estamos aquí, de una manera u otra, nos sentimos identificados con algo, algún anhelo, alguna dificultad que hemos vivido en esa etapa tan temprana. Ja ajatelkaa sitä, että todennäköisesti me kaikki, jotka ollaan läsnä nyt, niin jollain tavalla voidaan samaistua siihen kokemukseen siitä, että meillä on joku täyttymätön tarve tai puute, jota me ollaan koettu lapsuudessa suhteessa meidän vanhempiin. Y también con el deseo de mejorar, con el deseo de poder resolver. Ja myös samaan aikaan se toive tavallaan parantaa tilannetta ja ratkaista niitä haasteita, joita me kuljetetaan yhä mukana. Y de algún modo de eso se trata, eso es lo que hacemos, acompañamos a personas para mirar hacia adelante, hacia el futuro. Ja siitä tässä työskentelyssä on kyse, eli me kuljetaan ihmisten kanssa katsoen kohti tulevaa. Y de algún modo resolver internamente todas esas dificultades, anhelos, hechos que uno ha podido vivenciar. Ja auttaen siinä prosessissa, että sisäisesti voi ratkaista niitä kokemuksia tai niitä konflikteja, joita me jossain vaiheessa elämämme aikana ollaan koettu. Que esto es lo que ofrece las constelaciones familiares. Ja tätä perhekonstellaatiot myös tarjoaa. Y otras, ¿no? También el Breathwork Mastery. Ja myös esimerkiksi Rebirthing Breathwork Mastery, joka on toinen menetelmä. Entonces, bueno, esto quería compartir. Tämän haluaisin jakaa. Joo.